Joensuunmaailman pelinjohtaja Mikko Huotari, joukkue kokoontunut nyt viikonloppuna ensimmäisen kerran. Minkälainen fiilis jäi viikonlopusta? No ehkä täyteläinen on ensimmäinen sana, mikä tulee, että paljon, paljon tutustuttiin ja paljon kyllä tehtiin yhdessä. Että varmaan huomenna jäsentyy paremmin, mutta jotenkin tuntuu, että nyt on tuttuja. Kun lähdettiin kotiin, niin nyt oli paljon tuttuja ihmisiä, jotka lähti tuosta sitten kotiopäin. Niin, mitä kaikkea se piti tuo tutustuminen sitten sisälle? No kyllä mulla ajatus on se, että saadaan niin kuin ensinnäkin valmennuksen kanssa samat linjat ja se me on tuolla taustalla tehty. Ja sitten tänään jo mentiin pesikseen ja pesikseen pelinä ja luodaan ne raamit, että mistä tuota ruvetaan tekemään töitä. Siinäpä ne, paitsikin sitten totta kai niin jokainen oma persoonan, että erilaisia tekemisiä toiminnallisia ja toisaalta keskustelujen kautta, niin sitä kautta lähdettiin liikkeelle. No miten tästä sitten syksy jatkuu joukkueella eteenpäin? No ensimmäinen yhteinen harjoitusohjelma lähti nyt, että fyysisen puolen valmentaja Henri Lomolta on nyt ohjelmat ja rytmitykset ja siitä me lähdetään sitten menemään. Ja toinen leiri on 12-14 päivä ja sitä ennen on valmennuksella oltava sitten datapankki kasassa kesästä 2021 ja sitten jo siellä mennään niin kuin repulat kädessä. Mainat kädessä, että vielä tässä vaiheessa ei oltu lajiharjoittelun parissa, mutta sitten ollaan jo lajin parissa. Hyvä, kiitoksia ja mukavaa syksyn jatkoa. Kiitos sinulle myös. Moi!